Tiettikö mikä on Berghain? Se on sellainen klubi Saksassa. Sijaitsee Berliinissä, Saksassa. Nimi on yhdistelmä kahden Berliinin kaupunginosan nimistä, joiden välissä Berghain sijaitsee. Kreuzberg ja Friedrichshain. Friedrichshain. Eli tää tonni seteli ilmeellä. Warst du schon mal hier? Na. Wieso sollte ich dich reinlassen? I'm a cool guy. Tonni seteli. Hast du was genommen? No. Sorry, schon voll heute. Ettekä oo. Älä huijaa. Mitä helvet? Ihan kuin ainakin baarikärpäseen yrittäis mennä vittu. En oo niin uusi yritys. Mä oon tosi iloinen nyt. Sellainen niinku, ai. Oike iloinen. Hello! Warst du schon mal hier? Yes! It's my third time. Weißt du, wer heute spielt? DJ Vienna. My good friend. Hast du was genommen? No. I'm high on life. Heute nicht. No mitä vittua? Ei jos niinku positiivisuudella pääse sisään. Come on, man. Okei. Nyt mä oon sellanen... Eskä toi kamera laittaa vähän paremmin. No niin, tajusin yleensä semmonen. Mä sanoin, nyt mä anelen. Come on, man! Hello, man! Warst du schon mal hier? Na. Wieso sollte ich dich reinlassen? Come on, man! Come on! That's why. Wo kommst du gerade her? Finland. Yes. Very cool country. Heute nicht. Miten tänne pääsee sisään? Musta oikeesti kielestä. Mitä helvettiä? You got 0 out of 3 questions right. Sä et saa olla suomalainen vai? Mitä vittua? Okei, nyt mä oon sellainen, mä oon tosi välinpitämätön. Silleen nyt ei mä ois kiinnosta tulla tänne, tietsä. Aika lyhyt toi jono Berghainiin kyllä. No se on moro. Moro. Warst du schon mal hier? I don't know. Weißt du, wer heute spielt? I don't care. Hast du was getrunken? A bit. Sorry, schon voll. Ja! Mikä? Ettekä oo vittu, ei tänne oo yhtään jono, mä näen, tänne ei oo yhtään jono, etkä heitä mua pois. Mitä vittu? Mä sain yhden oikein tällä kertaa. Mikäköhän niistä oli oikein? What the fuck? Tää on vaikea peli. Tää on vaikeampi kuin CS. Hoit niitä. Mitä? Ei tänne voi päästä! Ei, mitä helvettiä? Äijä oli jo päästämäs mua ineksis! Sä olit päästämäs mua ineksis! Mä näin! Mitä helvettiä? Is there a dress code for Berghain? Because of the more laid-back vibes of the city, club guards tend to opt for more comfortable, informal clothing. No niin, piti olla accessories, vaikka tässä kyllä sanoen lukee. Eiku change, joo. No niin. Change it, kello. Jos tälle ei pääse sisään lasit, niin sitten ei kyllä millään mustaa ja change it päällä, niin okei. Okay. Ei vittu lasit pääs. Kato. Muista katto change. Jos mä menen tälleen siihen. Mulla on kello. Moro, miten jäävä? Is it some asthma here? No, it's my second time. Mulla on tää kello tässä muistossa. Kato tää kello.
I have this clock on me and all this change, that's why. What's this clock? Rolex, you know. Laid back. So what's going on? No, I've just my change and clock. Ei mennyt läpi. Move. Okay. Googletaan. How to get into Berghain? How do I get into Berghain? Black and more black. No, sen teki mä vaihoin. Be German or at least attempt it. Be sober. Huh? Okay. No. Glaubst du, du bist hier richtig? Yes. Hast du was genommen? No. Heute nicht. Oh, come on, mitä vittua? Miten tänne pääsee sisään? Yks kautta kolme. How do I get in, please? Tell me how do I get in. Se kysytään kertaa ihan eri kysymyksiä. Mä en ollut valmistautunut. Hello. Wie alt bist du? 25. Glaubst du, du bist hier richtig? Yeah. No. Sorry, schon voll. Ettekä ole. Te ette ole täynnä. Mä näen. Teille ei ole jonoa. Nyt Sven, sä kuuntelet mua. Sven. Nolla kautta. Miks tää on näin vaikeeta? Sven. Sven, sä kuuntelet mua. Nyt sä katot mua. Näet nää chainit. Näet tän kellon broidit. Sä päästät mut tineksiin. Pitää olla tylsistynyt. En mä halua ees tänne vittu. En mä kiinnosta. Mä kyllä pitäis puhua saksaa. Mikä on moi saksaks? En mä ees puhu. Hello. Wie alt bist du? 31. Weißt du, wer heute spielt? I don't know. I don't care. I just want a party. Bist du drauf? No. Miten tänne pääsee? Saksa. Hei, mä haluaisin juhlimaan. Hi, ich möchte feiern. Hi, ich möchte feiern. No, yes. Fuck me. Glaubst du, du bist hier richtig? Yeah, I am at the right place. I know. Mitä tää kamerakin nyt sekoa vittu? Mitä ei ainakaan päästä mua inne? Wo kommst du gerade her? I'm from Berlin. Miten mä pääsin sisään? Miten tää toimii? Mitä? Let's go. Mitä hemmettiä? Miten tää toimii? Mitä vittua? Mä sanoin. Heti kun puhun saksaa, niin pääsee ineksiin. Mä sanoin, että mä haluaisin juhlimaan saksaksi, niin mä pääsin juhlimaan saksasta. Vittu, tää on helppo peli. Moro, yksi lonkero. Kiitos. One long drink. Joo. Aika hyvät bileet. Tosi hyvä meno. No niin, kato, päästiin Berghainiin sisään. Vittu, ei kyllä ollut helppo. Toivottavasti, jos mä joskus ikin menen toinen, niin oikeassa elämässä mun ei tarvi yrittää yhtä montaa kertaa, mut hei,
kiitos kun katsoitte tätä videoa ja tää oli meitsi eka video, muistakaa painaa tykkäystä ja jakakaa frendeille ja tilatkaa kanavaa. Ei mitään, kommentoikaa alas mitä haluatte nähdä ensi kerran. Let's go!